mitä helvettiä tässä tapahtuu. Ei niinku mitään käsitystä. Ja tänään keskustellaan siitä, että mitä on hyvä koodi. Mulla on vieraana tässä Samuli mun kanssa juttelemassa asioista. Niin, tänään keskustellaan siitä, että mitä on hyvä koodi. Hyvä koodi on yleensä sitä, että se on suunniteltu etukäteen, että miltä ollaan tekemässä, että jotta voidaan rakentaa semmoinen yhtenäinen rakenne. Joo, mä kyllä tuohon allekirjoitan, että en missään nimessä saisi lähteä heti tekemään, että pitäisi jättää sellainen päivä tai pari ainakin, riippuu tietysti projektin laadusta kuin laajuudesta, että ymmärtää sen kohdealueen ja pystyy tekemään siitä aluksi semmoisen keskustelun ja teknisen suunnitelman. Mm. Sitten tulee hyvää koodia, mutta sitten jos vauhissa pitkin projektia 15 kertaa löydetään jotain uutta ja otetaan se käyttöön, niin sitten tulee semmoinen risukasa sitten. Mm. Ja sitten tietenkin on erikseen jamit, joissa tehdään yleensä silleen niin kuin viikonlopun aikana, testataan silleen kokeellisesti jotain, että voisiko tämä toimia. Ja silloin tehdään nimenomaan sitä huonoa tai nopeata koodia hyvin usein, että laitetaan koodi kiireellä kasaan ja toivotaan, että se toimii, eikä testata sitä. Mutta se toisaalta liittyy täydellisesti siihen konseptin toteuttamiseen, että mennään vaan häröilemään, koska ei niin kuin tehdä mitään, tai ainakaan pyritä tekemään suoraan mitään niin kuin tuotetta. Että on se ihan kiva, jos joku lähtee sitten liikkeelle, mutta se kuitenkin se fokus on ihan eri asiassa. Mm. Tuotantovaiheessa olisi mukavaa sitten panostaa enemmän siihen laatuun, että käytetään eri ohjelmointitapoja ja ohjelmointiparadigmoja, että tehdään esimerkiksi eventtipohjaista ohjelmointia silloin, kun se asiaan kuuluu, niin sitten se on ylläpidettävä se järjestelmä ja se voidaan vielä helposti testatakin jälkikäteen. Ja tuossakin tietysti kokemus vaikuttaa siihen, että pystyy havaitsemaan sellaiset niin kuin oikeanlaiset toimintatavat johonkin tiettyyn kohtaan. Mm. Ja totta kai, jos menee vähän haukionkalan meiningillä ja tekee sitä, mitä on yhdesti oppinut, niin sitten saattaa olla, että käyttää vähän vääränlaista ajatusmallia johonkin ongelman ratkaisemiseen. Joo. Ja yleensähän koodi on jonkunlainen sopimus siitä, että miten toteutetaan se asia. Niin kuin miettii, että meilläkin on sovittu käytänteet, että millä tavalla kirjoitetaan koodia ja millä tavalla esimerkiksi jotkut luokassa olevat asiat määritellään, jotta se olisi mahdollisimman samanlaista kaikilla. Toki kaikilla on aina oma tyylinsä jossain määrin kirjoittaa asioita. Mutta ja se on ihan sielutonta ja syö työntekijää, jos ei pääse toteuttamaan asioita edes jonkun verran sillä omalla persoonallisella tavalla. Mutta suunnilleen on sellaiset yhteiset pelisäännöt, että millä sitä koodia saadaan sitten toteutettua, niin helpottaa kummasti sitä koodin laatua ja sitä, että tästä päästään hyvin siihen, että mitä hyvä koodi on, niin helposti luettavaa. Mm. Se on itselle semmoinen tosi iso asia, eli niin kun se ajatus, että suurimman osan koodista pitäisi pystyä lukemaan suoraan siitä koodista, niin kuin lukisit englantia, että mitä se sanoo. Koska se kertoo jo aika paljon enemmän kuin se, että siellä on X on jotain muuta. Ja, että jos käyttää pelkkää YKK-NVQ-nimeämiskäytännettä, niin hyvin nopeasti katoaa se koko ymmärrys siitä, että mitä ihmettä tässä tapahtuu. Millä tavalla sä toteutat sitten omassa työssäsi nimeämiskäytänteitä? Niin. Jos sä sanoit, että hyvä koodi on helposti luettavaa, niin miten sä teet sen? No mä yleensä pyrin niin kuin kirjoittamaan sen niin kuin, vähän niin kuin tarinana. Mm. Eli niin kuin nimeää luokat silleen niin, että ne kertoo sen, mitä ne tekee, ja sitten oliot silleen niin, että ne kuvailisi mahdollisimman pitkälti sitä tilannetta. Ja no, nykypäivänä ei ole hirveästi merkitystä enää, että kuinka monta merkkiä käyttää koodin kirjoittamiseen, varsinkin tulkatuissa kielissä, tai jotka menee esikääntäjän läpi, niin voit kirjoittaa 20-merkkisen luokan nimeen, ja sitten kun on automaattinen tekstinsyöttö ja muu, niin ei ole mitään väliä, että kuinka pitkä se esimerkiksi luokan nimi on. Se voi olla vaikka niin kuin Vipstakelin X kaveriluokka. No se nyt on vähän spesifi luokka tietenkin, tai silleen niin kuin tietyssä tarkoituksessa. Tuossa on erittäin hyvä pointti kyllä noissa
ohjelmointityökaluissa, että mitä on käytössä, että ne poistaa sen pointin siitä, että pitäisi tehdä sille kolmella merkillä vaikka joku asia, koska sitten se jää epäselväksi. Niin. Ja justiinsa se, että pitkät kuvailevat nimet, esimerkiksi aliohjelmissa silleen, että suorita maksu, niin se on paljon kuvaavampi kuin että siinä on vaan niin kuin TX. Joo, just joku tämmöinen TX. Heitetään sinne C vielä, että se on cash. Niin. Ja just se, että niinku, no onhan jotkut vakiintuneet termit, jotka yleensä lyhennellään, mutta se, että niinku, jos kirjoittaa päällisinpuolisen sanan kokonaisuudessaan sen sijaan, että katkotaan sieltä niinku merkkejä. Mm-hmm. Että se, mitä itse tekee joskus, niin esimerkiksi joku partiklesysteemi niin lyhentää PS-nä, mutta sekin yleensä omasta mielestäni on aika luettavissa sitten siitä tilanteesta. Ja mun mielestä tossa on kyllä silleen semmonen, miksi sitä noottaa? No semmonen vähän niinku tavallaan ihmisen luonnollisen kielen pointtikin, että jos sulla on joku tosi vaikea sana, niin sen sijaan, että se pelkästään olisi lausuessa vaikea sanayhdistelmä, niin se on myös mielessäkin vaikea sanaa yhdistelmä, niin se tulee just helposti lyhennettyä ja alajargonia alkaa tulemaan. Ja toki usein vaikuttaa se projektin luonnekin, että esimerkiksi no just noissa esimerkkeissä, mitä esittelin, niin niissä käytetään yleensä vahvasti tyypitettyjä kieliä, joissa sitten toi kääntäjä osaa kertoa suoraan, että mistä puhutaan. Kun puhuttiin siitä jami-meiningistä, että tehdään nopeata koodia, niin kyllähän periaatteessa projektissakin voi tehdä silleen niin kuin kuukauden jatkuvalla sykkeellä, hirveällä kiireellä asioita, mutta yleensä se tarkoittaa sitten just sitä, että jossain vaiheessa se, niin kuin, puhutaan technical debtistä, pitää maksaa death. Pois. Mitä? Death. Depth. Death. Death. No, aika lailla projekti. Tekninen kuolema. Niin. Technical debt. Niin, jossain vaiheessa se täytyy kuitenkin maksaa pois. Mm. Että jonkun pitää pystyä sitten korjaamaan ne ratkaisut, jotka on tehty kiireellä. Mm. Se on mielenkiintoinen ilmiö. Sitä on vaikea havaita tarpeeksi ajoissa, mutta sitten kun sen havaitsee, niin sen kyllä yleensä havaitsee sitten korostuvissa määrin. Et kun näkee, että aikaa menee tosi paljon työntekoon, mutta mitään tuloksia ei tule, koska se on niin hankalasti toteutettu aikaisemmin, yleensä justiin kiireellä jätetty suunnittelu ja se syvä henkeenveto alusta pois, niin sitten joutuu vaan siivoamaan roskia, mutta ei pysty viemään niitä pihalle. Ja sitten usein se voi myös rajoittaa sitä, että miten voidaan jatkaa sitä järjestelmää eteenpäin, lisätä uusia ominaisuuksia. Ei pelkästään aikarajoitteita, vaan ihan niin kuin se sulaa mahdottomuus, että pystyisi tekemään jonkun uuden ominaisuuden ilman, että purkaa sen koko hässäkeen ja tekee uusiksi. Ja voi olla sellainen näennäisesti helppo kokonaisuus, mutta sitten, että miten sen pystyy liittämään siihen nykyiseen järjestelmään, niin siitä voi tulla niin kuin merkittävästi enemmän työtä kuin siitä ensimmäisestä ominaisuudesta tai normaalitilanteessa liitostyöstä ylipäätään. Mä oon itse sitä mieltä, että aina kun lähtee tekemään jotain juttua, niin ajattelee vähän sen suuremmaksi kuin mitä se aluksi vaikuttaisi. Sitä ei arvaakaan, että ensi viikolla tuleekin joku kysymään, että hei, tässä olisi aika kiva, kun tässä olisi rupelit ja tämä pystyisi sukeltamaan Jyväskärven alle, jos napsauttaa sormia. Niin. Ja pahimmillaan se tarkoittaa just sitä, että jos on vaikka 30 000 projektia ja se typistetään 20 000, niin kun karsitaan sieltä, niin kun, että tehdään kiireellä siinä samassa ajassa, niin sitten se yleensä tarkoittaa helposti sitä 10 000 euron maksamista myöhemmin, ellei enemmänkin. Se voi jossain pahimmissa tilanteissa tarkoittaa, että se on tehtävä uudestaan alusta, jotta sitä voidaan jatkaa. Tai ainakin saman verran työtä, mitä niin kun siinä alkuvaiheessa olisi pystytty. Sillä alkuvaiheessa pienellä suunnittelu ja työllä olisi pystytty mahdollisesti tekemään koko rakenne paljon yksinkertaisemmin.
Joo, ja varsinkin sitten, jos mietitään sellaista järjestelmää, jota niin kuin kaavaillaan edes pikkusen takaraivossa myytäväksi ja liitettäväksi johonkin muuhun järjestelmään, niin silloin se pitää olla oikeasti niin kuin kestävällä pohjalla suunniteltu. Koska et sä voi mennä myymään jotain järjestelmää, joka on toteutettu sitä yhtä asiaa varten jollekin toiselle, kun se ei pysty käyttämään sitä. Mm. Hyvän koodin tekeminen, siitä voisi puhua kanssa. Käytännön tekeminen. Niin, käytännön tekeminen. Uhuh. Niin, no siis kun puhutaan hyvästä koodista, niin ainakin itselle koodaaminen on semmoinen, että jos sen sama asian tekee uudestaan ja uudestaan, niin kun, että tulee toistettua se sama asian tekeminen, niin joka kerrallahan siinä oppii enemmän. Mm. Toivottavasti joka kerralla oppii pikkuhiljaa vähän vähemmän siitä samasta asiasta, mutta ainakin itse niin kun näen, että hyvä koodaaminen on myös semmoinen asenneasia, että haluaa oppia paremmaksi koodaajaksi. Ja siinä on niin kun hyvä koodi on ajattelutapa ja se on myös se niin kuin käytännön toteutus. Mm. Se on vähän molempia. Ja mä korostasin tuohon myös sellaisen asian, mikä useasti unohtuu, että se oppiminen tapahtuu myös niin kuin organisaatiotasolla, että se voi olla se työyhteisö tai projektiorganisaatio tai kuka onkaan, niin myös sen pitää oppia ja iteroida siinä projektin aikana, jos ei se ole niille ja harvoin on niin kuin sellainen asia, mitä ne on tehnyt 50 kertaa ihan samaa juttua. Miksi ne tekisi se 54 kerran sitten, jos niin. Se on jo tehty. Niin, pitäisi ottaa huomioon se, että tekniseen kehitysprosessiin pitää kuulua sellainen iteroiminen. Että pysähdytään välillä ja katsotaan, että tehtiinkö mennyt järkeviä päätöksiä. Ja onko tämä mennyt oikeaan suuntaan. Ja pystyy sitten ehkä pysäyttämään ja reagoimaan siihen. Eikä vaan silleen, että työt olisi menetetty, jos ei niitä käytetä. Mun mielestä se kuuluu asiaan, jos haluaa hyvän tuotteen tehdä, että heittää rumukoppaa asioita. Vaan nauratti tuossa, kun puhuttiin siitä helposti luettavasta koodista. Että kun mä tuossa eilen toissapäivänä kirjoittelin sellaista matikkakirjastoa itselleni, mikä helpottaa asioita, niin tuli justiin hyviä funktionimiä, että convert Euler Angler Stileto Radian from Aquaternion. No, mutta se kuvailee. Mieti, kun se olisi lyhentänyt silleen RQQGT-ksi. Sitten joku katsoo sitä, sitten se katsoo sitä koodia, sitten se katsoo sitä nimeä, sitten se katsoo sitä koodia. Sitten tulee se what the fuck-efekti ja sitten se on silleen niin, että mä lähden leipuriksi. Joo. Tosta mulla tulikin nyt mieleen sellainen juttu, mikä mua on mietityttänyt ja ärsyttänyt, että useasti huonosti luettavassa koodissa se tekijä tekee sellaisen synnin, mitä mä vihaan, eli taikanumerot. Sanotaan magic numbereiksi. Ja niitä voi käyttää vaikka kuinka monella eri tavalla, ja numerot kuuluu ohjelmointiin. Mutta se, että jos sulla on sellainen koodinpätkä, missä sanotaan, että jos kivi.tila on yhtä suuri kuin 18, tee jotain, niin tosi hankalaa lukee, että sun pitää oikeasti lähteä kissojen ja koirien kanssa sitten varmistaa ja etsiä, että mitä tarkoittaa 18. Jos sitä ei ole kukaan määritellyt ja se on joskus ollut sen tekijän takaraivossa ja tekijä on vielä lähtenyt kävelemään johonkin pahamalle, niin hirveä aika menee siihen. Puhutaan yleensä kovaksi koodaamisesta. Joo. Se, että niin kuin data tai se ajatus kirjoitetaan suoraan koodiin eikä esimerkiksi erilliseen tiedostoon, jossa on määritelty vaikka, että kissojen lukumäärä on 18 tai kivenheittonopeus on 18 tai mitä ikinä se voiskaan olla. Tai sitten edes silleen, että siellä on muodostettu niin kuin tämmöinen erillinen muuttuja jonnekin sinne koodin alkupäähän. Ja kyllä niitä joutuu laittaa sinne koodiin niitä lukuja ja kirjaimia ja sun muita jossain vaiheessa. Mutta se, että varsinkin jos sä teet sitten silleen, että sulla on
koodin seassa vaikka just joku 21 erilaista ehtolausetta. Niin. Sä oot jokaiseen kirjoittanut sen 18. Mm. Ja sit se joku muu tyyppi tulee siihen ja sit sille tulee se paranoia, kun se lähtee muuttaa sitä. Että sit pitää etsiä kaikki 18 luvut sieltä koko koodista. Se ei ole varma, että löysikö se ne kaikki. Ja siinä voi käydä silleen, että se on eri kontekstissa 18, niin. Se ei kai se kissan tilaa. Mä mietin just sitä samaa, että sulla on erikseen kissoja 18 ja kiviä 18. Mm. Sitten sä menet korvaamaan ne kaikki 18, 19 ja sä korvaatkin vahingossa kissojen 18, kiviä 19 ja sitten taas ollaan ihan hirveässä härdellissä. Ja sitten on kaikki taas rikki. Mm. Ja yleensä se hyvä koodi on sidoksissa aikaa justiinsa. Että tossakin noin, niin jos toi sama koodinpätkä pitää kirjoittaa tunnissa, tai siihen on 10 tuntia niin kuin ideana. Mm. Harvoin se on niin kuin, ehkä näin reippaat ne erot siinä tilanteessa, mutta ne rupeaa kasautumaan justiinsa. Että jos sä kirjoitat kiireessä sen saman asian, niin sitten sinne tulee helpommin se 18, koska ei vaan yksinkertaisesti ole aikaa tehdä sitä järkevällä tavalla. Ja sieltä sitten se syntyy se technical debt, ja se maksetaan sitten myöhemmin. Mm. Justiin, jos miettii, niin kuin, että joku sanoo sulle, että tämä pitää olla valmis 10 minuutin päästä, verrattuna siihen, että sulla olisi 30 minuuttia tai 50 minuuttia aikaa. Niin. Se kerkee sitten tehdä se jonkun hallittavan rakenteen, että vaikka silleen, että määrittelet, että kissojen alaviiva lukumäärä tarkoittaa 18. Sitten sä voit kirjoittaa sinne koodiin vaan kissojen alaviiva lukumäärä. Mm. Ja sitten sä voit sieltä määritelmästä muuttaa vaikka, että okei, tämä tarkoittaa tämä kissojen lukumäärä 19. Okei, sitten se pysyy vähän hallussa. Mm. Mutta sitten just jos se 10 minuutissa pitää saada valmiiksi, niin 1 ja 18 napauttaminen näppäimistöllä on paljon nopeampaa. Ja siinä ajassa sen pystyy tekemään sen sijaan, että alat ruutupaperille suunnittelemaan. Mm. Mutta se kyllä justi räppäsee sormille aika hyvin sitten jossain vaiheessa. Joo. Kiire ei ole hyvän koodin ystävä. Mm. Mä itse asiassa olen vähän sitä mieltä, että se ei ole pelkästään työtunneista, vaan myös niinku ihan kronologista ajasta. No joo, se on totta. Itse ainakin huomaa, että jos mä oon nukkunut yö ylite, niin mun aivot on prosessoinut sen asian paljon paremmin ja sitten mä hahmotankin sen paljon intuitiivisemmin kuin se, että pää on ihan pehmosena kuin 10 tuntia tehnyt ja sitten alkaa tekemään virheitä vielä. Joo. Tähän liittyen ihan hyvä esimerkki toi synnyttävän äidin esimerkki. Mm. Että 9 äitiä ei synnytä lasta 1 kuukaudessa. Vähän ehkä kärjistetty esimerkki, mutta se, että jos... Ai niinkö? Ehkä vähän, mutta 100 koodaria ei tee kuukaudessa 100 kuukauden verran työtä projektista. Että järkevä ratkaisu voisi olla esimerkiksi, että 10 kuukautta 10 koodaria. Mm. Että se ei kasva loputtomiin se teho, mitä pystytään. Koska siinä tulee sitten tämä keskusteluhommat ja näiden 100 koodarin pitää pystyä keskustelemaan siitä, ja sitten jos tulee esimerkiksi viivästys viikolla jonkun tietojen saamiseen vaikka asiakkaan suunnalta tai mistä se nyt voisi tullakaan, niin sitten se tarkoittaa, että ne 100 koodaria ottaa viikon, joten se yksi viikko maksaa nopealla matikalla paljon. Joo, kyllä. Ja sitten siinä myös tulee vastaan ihan projektiorganisaatio ja senkin laatu ja sen kypsyys, että jos pitää pistää joku organisaatio pystyy jotain projektia varten 4 päivässä, niin eihän se ole mitenkään sama kuin se, että se kerkee olla se organisaatio pystyssä sen pari kuukautta pienemmällä porukalla ja alkaa hommat lutviutua. Ja siis eihän hyvä koodi ole niin kuin... Se ei tarkoita sitä, että kaikki on hirveän hidasta. Se tarkoittaa, että tehdään kaikki normaalissa ajassa. Mm. Niin kuin, sellaisella tasaisella tahdilla, mikä on sen niin kuin koodarin taitotasoihin ja tämmöisiin nähden niin mielekästä. Se ei tarkoita sitä, että kaikki tehtäisiin hyvin hitaasti ja kaikki on hidasta, vaan nimenomaan se, että vältyttäisiin sitä kiireeltä. Mm. Ja itse ainakin tiedän, että kun mä just niin kuin sanoin se, että yö yli nukkunut, niin mulle saattaa tulla just se flow-tila aamusta ja sitten mä unohan syyäkin, koska niinku on vaan niin
vauhissa ja tehokkaasti tekee, koska on päässyt niin kuin pureskelemaan niin hyvin ne kaikki asiat mieleen, että sitä alkaa vaan tulemaan. Että... Ja parhaimmillaan yö yli voi keksiä sen ratkaisunkin siihen ongelmaan, mitä on jäänyt miettimään esimerkiksi edellisenä päivänä. Kyllä. Mutta se, että jos tekee 24 tuntia yhteen putkeen, niin silloin ei ole aikaa. Se lepääminen ja tavoitkin on hyviä. Ja ne vähentää justiinsa niitä virheiden määrää, koska tosiasia on, että harva tekee täydellistä koodia. Tästä voi keskustella hyvin paljon, että pystyykö ylipäätään tekemään täydellistä koodia. Ja jotkut on sitä mieltä, että pystyy ja jotkut ei. Mutta... Ja mikä se on se täydellisen koodin kriteeri? Että... Kyllähän mä nyt ilahun ja alkaa pyöriä sukat jalassa, jos mä katselen, että oi, että tää mun koodi on tehty hienosti C:llä ja se pyörii rinnakkaisprosessoinnissa jossain näyttiksessä ihan hirveet tahtia, mutta ei sitä kukaan lue. Niin, ja sitten myös se, että se pitäisi... Niin kuin olla siinä määrin kunnossa, että se ei esimerkiksi kaadu se sovellus ja kaikki tämmöiset, niin se pitää testata ja tarkistaa, että kaikki on kunnossa koodin suhteen. Ja sekin vie omaa aikansa. Kyllä. Ja aina ei voi välttyä siltä, että ei vaan pystynyt ottaa jotain huomioon. Mulla on esimerkki omista jutuistani eiliseltä, että mä olin lukenut speksin asiasta. Käytin sitä, mutta sitten totesin, että ei se speksi pätenytkään. Että joo. Sen sijaan, että se, joku, se mun algoritmi olisi toiminut niin, että se menee ykkönen, kakkonen, kolmonen, nelonen, ja sitten kun se osuu siihen tiettyyn numeroon, niin sitten okei, me ollaan päästy tähän numeroon, tehdään jotain. Vaan se toimikin se järjestelmä silleen, että se könttäisi ne hypyt, jos niitä tuli paljon, niin se hyppäsi ykkösestä vitoseen, ja se jäi se nelonen tapahtumatta, ja sitten mun koodi ei toteuttanut sitä asiaa. Joo. Sellainen, mikä mun mielestä kannattaa ottaa käyttöön, vaikka se vie vähän aikaa, niin kuin kunnon työkalut siihen. Se on kyllä totta. Esimerkiksi Simon Dominatrix antaa piiskaa mulle, jos on ylimääräisiä rivinvaihtoja. Niin. Mutta se voi helpottaa joskus justiinsa sitä, että no ensinnäkin, että se koodi pysyy mahdollisimman samanlaisena ja luettavana. Tietenkin siinäkin on se raja, että... Tekin jossain välissä puhuitte niistä makroista, että se estää kaikki makrot, mutta sitten taas jossain tilanteissa se voi olla niin kuin se järkevä tapa toimia, mutta se, että siinäkin se on ehkä silleen niin kuin omalla vastuulla, mutta se niin kuin kannustaa ajattelemaan, että miten tämä olisi järkevä tehdä. Joo, ja kun tuollainen työkalu tulee sulle sanomaan jotain, niin sä et voi väitellä sen kanssa, niin se ajaa sut katsomaan peiliin itseäsi, niin. Että... No ehkä mun ei pitäisi oikoa tässä ja sitten se tuo se kissan pöydälle ja sitten sä voit korjata sen asian ihan kevyesti ennen kuin tapahtuu jotain. Joo. Ja kun työkaluista ylipäätään puhutaan, niin tietenkin pitää ehkä aloittaa alusta, mutta mä just keksin, että työkaluthan olisi voinut olla yksi hyvä puheenaihe kanssa.